ja Maskecees ilman muuta noilla äskeisillä pisteillään selvään kärkeen. Ja nyt Helsingfors Skridskoklubbenin eli HSK:n Team Mystique toisella sijalla lyhytohjelman jälkeen esittivät eilen kauniin kauniin ohjelman portugalilaisen Fadon. Ja tänään sitten ihan heilläkin toinen tyyli. Musiikki on elokuvasta Kasper ja teemana hui hui, sehän on kummitus. Saa nähdä millaisia kummituksia jäällä nyt tai minkälaisia pelkureita siellä nähdään. Joka tapauksessa puvuissa pukuihin on kirjailtu kummitukset. Virmi Paakkanen valmentaja, sama valmentaja kuin Team Unikillä. Erittäin hyvä valmentaja, erittäin hyvä joukkue. He ovat myös lähdössä tuonne junioreiden World Challenge Cupiin Milanoon toisena Suomen edustajana. Ja siinä heidän käsiotteessa on piiri, jota liikutetaan kentän pituusakselin suuntaan. Hyvin pysyn muoto. Ja siihen perään läpimeno. Tosin sitä nyt helpotti tuo pysähdys sen jälkeen. Mutta heidän rivinsä pysyi ehkä hieman paremmin kuin Maskecesin edellisessä esityksessä. Hieno rytmivaihdos ohjelmassa. Läpimeno, mutta tuosta oli vaikea sanoa, kuinka hyvässä muodossa sieltä tultiin ulos. Siinä jännittävässä otteessa vaakablokki. Vaihdettiin kahdesta rivistä neljään riviin. Aivan, ja perässä tuleva luistelija piti edessä menevän terästä kiinni. Ja harvemmin nähty istumapiruetta, mutta siellä joku istahti ihan alas asti. Se ei toki ole tarkoitus. Siinä voltti. Mariko Daisynit toi viime vuonna tuon voltin näille muodostelmaluistelun jäille, ja nyt sitä tekevät monet muutkin. Ja paha kaatuminen, oi oi oi. Se oli se dominoefekti, mistä aikaisemmin puhuimme. Ja siellä pieni virhe myös. Tuomarit istuvat näissä muodostelmaluistelukilpailuissa katsomossa aika korkealla. Sen vuoksi, että näkevät paremmin nämä linjat ja joukkueen tekemien liikkeiden muodon. Jääreunalta sitä olisi vaikea nähdä. Tällä kertaa he istuvat vähän lähempänä jäätä kuin tavallisesti ja meistä meidän takanaan. Eli heillä on vähän parempi mahdollisuus nähdä täältä juuri se, että missä muodossa tai pysyvätkö liikkeet muodossa järjestyksessä. Tässä heidän yksi askelsarjoista. Se pysyy hyvin muodossa. Siinä on kolmas piirimuodostelmassa, josta sujuvasti nelisiiviseen myllyyn. Ja solamyllyyn. Siihen loppuun. Vähän rikkinäinen oli tämä. Heidänkin kaatumiset sattuivat niinku samaan paikkaan kaikki. Niitä ei onneksi ollut ripottautunut ihan koko ohjelman. He ovat vapaa-ohjelmassa toisena ja kolmannella tilalla kokonaiskilpailussa. Saapi nähdä. Jännät paikat. Aisteps on joka tapauksessa tippunut jo neljän joukosta. Tässä tämä laatikko läpimeno, joka on yhdistetty
jossa tehdään erilaisia askeleita, osa luistelusta. Luistelee selkeästi kahdella jalalla ja osa yhdellä jalalla. Näillä eri variaatioilla haetaan vaikeutta elementtiin. Ja tässä tämä harvemmin nähty istumapiruetti. Ja siinä volttia ja saksihyppyä samaan aikaan. Pisteet. Tekniset ansiot. 5-1, 4-9, 4-9, pisteet ovat noista kaatumisesta huolimatta tekniikasta varsin korkeat. Viittä viiden kieppeillä. Jopa ylikin. Ja esittämisestä sitten reilusti enemmän. Aina 5-5 asti. Kyllä he toiseksi näillä pisteillä menevät ilman muuta. Se on selvää. Jokainen tuomari asettaa heidät kakkoseksi. Junioreiden Suomen mestaruuskilpailu nyt ratkennut ja lopputulokset ovat selvät. Ensimmäisen tilan eli voiton vei Helsingin luistelijoiden Musketeers. Toiseksi tuli Team Mystique. Kolmannen tilan vei Reflections ja Helsingin taitoluisteluklubin Team Fantastic nousi kuudelta sieltä lyhytelman jälkeen neljänneksi lopputuloksessa. Komean vapaa-ohjelman ansiosta.